Tervetuloa pedagogisia lähestymistapoja oman opetuksen ja ohjauksen kehittämiseen tähän osioon 4. Ja tässä osiossa 4 me katsotaan yhdessä ylipäätään pedagogisia oppimista innostavia menetelmiä. Kuten varmaan tiedätkin, niin menetelmiä ja pedagogisia välineitä varmasti tunnistat heti jo monen monta, ja siksi tämä tavallaan alue on valtavan mielenkiintoinen, millä tavoin me voitaisiin miettiä ja hyödyntää omassa opetuksessa ehkä enemmänkin, entistä enemmänkin innostavia menetelmiä ja välineitä, joissa tällainen multisensorisuus on läsnä, eli moniaistisuus. Ja katsotaanpa hieman lähemmin, mitä tämmöinen multisensorinen lähestymistapa, mitä se sitten tarkoittaa ja millä tavalla sitä voisi hyödyntää opetuksessa. Multisensorinen työskentelytapa, se viittaa yleensä kaikkiin toiminnallisiin ja luoviin opetukseen ja kulttuurin työmenetelmiin. Ehkä hyvinvointialalla tämä tunnetaan parhaiten tai monimuotoisemmin. Ja tässä on just ajatuksena se, että kun lähdetään multisensorisesti työskentelemään, niin siinä sitten käytetään ylipäätään ihmisen moniaistisuutta ja tämmöistä monipuolista kokemusmaailmaa suhteessa ympäristöön niin hyödyksi. Eli kokemukset, ympäristö, moniaistisuus, kuulo, näkö, kosketus nousevat silloin niin kuin keskeiseen asemaan. Moniaistisuus puheen havaitsemisen kannalta niin voi tarkoittaa sitä, että se on just sitä, että kuuntelen, mitä ympärillä tapahtuu, tai kuuntelen, kun olen vuorovaikutuksessa toista, ja seuraan ja havainnoin koko ajan ympäristöäni. Tai havainnoin vaikkapa opiskelijoitteni toimintaa, mitä siellä näen, mitä siellä kuulen. Ja siihen sitten, kun yhdistyy puhe, vuorovaikutus, kommunikaatio, niin puhutaan sitten tämmöisestä puheen yhdistämisestä ja kaikkien näiden aistien integroinnista. Sitten vielä tätä multisensorista lähestymistapaa tukee se, jos me käytämme ylipäätään visuaalisia virikkeitä, kuvia vaikkapa sit kommunikoinnin tukena. Ja on tutkitusti todistettu ihan asia, että se ei ainakaan huononna oppimista, jos me käytämme havaintomateriaalia ja kuvia oppimisen tai kommunikoinnin tukena. No mitä sitten lukeminen ja kirjoittaminen multisensorisena toimintana, niin mitä se sitten voisi tarkoittaa? Ja sehän tarkoittaa sitä, että lukeminen ja kirjoittaminen on lähtökohtaisesti multisensorista toimintaa. Niissä juuri yhdistyy se auditiivinen ja visuaalinen ja sitten vielä ihan motorinenkin toiminta, kun me liikutamme suuta ja puhumme. Ja samalla se sitten aktivoi niin kuin meidän useita osa-alueita aivotoiminnassa, ajattelussa, kognitiivisessa toiminnassa. Ja nyt voitkin miettiä sitä, että voisitko sinä käyttää multisensorista lähestymistapaa jollakin tavalla omassa opetuksessasi, vaikkapa opettaessasi maahanmuuttajataustaista opiskelijaa lukemaan tai opettaessasi häntä suomen kieltä puhumaan, tai sitten ihan yhtä lailla myös lukikuntoutus tai näiden lukitaitojen vahvistamisessa. Eli yleensä oppimaan oppimisen taitojen vahvistamisessa. Olisitko innostunut käyttämään tällaista näkökulmaa opetuksessasi? Eli vielä voi vielä lähteä miettimään sitä, että mitä tämä kehollisuus, liikkeen ja kielen ja sitten vaikkapa musiikillisten elementtien käyttö, miten se voisi aktivoida ja innostaa opiskelijaa oppimaan ja käyttämään moniaistisemmin eri aisteja hyödyksi silloin, kun opitaan esimerkiksi vaikka kieltä. Sitten tietysti vuorovaikutuksellisuuden vahvistaminen on aika olennaista, kun opitaan vierasta kieltä. Eli sitä voisi myös miettiä, että millä tavalla vuorovaikutusta voisi vahvistaa uuden kielen oppimisessa. Ja tästä nyt on esimerkkinä tuo matkiminen, eli,
Eli mehän opimme aika paljon kieltä ääntämistä kuuntelemalla toista ja sitten lähtemällä itse harjoittelemaan niitä vaikealtakin tuntuvia sanoja. Ja näin ollen sitten taas siinä tulee pelin mukaan tämä visuaalinen ja auditiivinen integraation toteuttaminen tai tehostaminen, että näiden aistien avullahan me sitten opimme ja vahvistamme oppimaamme. Ja myös näissä monissa oppimispeleissä, mitä tänä päivänä opetuksen kentällä ja ohjauksessa käytetään, niin on vahvasti multisensorisuus läsnä. Eli mobiilioppiminen jo sinänsä me näemme, kuulemme hyvin moniaistisesti maailmaa niiden mobiililaitteiden kautta ja myös kosketusnäytöt, tabletit mahdollistaa juuri multisensorista oppimista hyvin moni eri tavoin. Eli nämä innostavat oppimistilanteet on aika merkittäviä silloin, kun puhutaan, että opiskellaan uutta kieltä ja millä tavalla sitä kielen oppimista voisi edesauttaa. Ja tässä joitakin esimerkkejä, miten voisi innostaa niissä oppimistilanteissa ihan yksinkertaisella tavalla opiskelijaa. Eli puhutaan tämmöisestä kuin välinekieli, että opiskelija tulee varmasti kuulluksi, että hän saa kysyä ja hänelle mahdollistetaan paljon sellaisia tilanteita, että hän pääsee kysymään, saanko kysyä sinulta, voinko esittää kysymyksen, ja sitä kautta lähdetään niin kuin niihin oppimistilanteisiin, jotka sitten lähtee opiskelijasta ja hän tulee kuulluksi. Sitten käyttäytymisen ohjausta tukemista voidaan tukea niin, että useinhan vaikean tilanteen kohdatessa me saatetaan hirveän helposti luovuttaa tai koetaan se, että nyt taas en osaa tai en pysty tähän, niin yritetään niin kuin opiskelijaa kannustaa ja rauhoitella siinä tilanteessa, että ihan rauhassa, etenetään rauhassa, ei ole mihinkään kiirettä ja ikään kuin edetään opiskelijan tahdissa. Ja tätä sitten vuorovaikutuksen näkökulmasta voidaan kutsua säätelykieleksi, eli ollaan sen käyttäytymisen ja sen oppimisen äärellä yhdessä. Samoin kuin sitten tuo vuorovaikutuksen merkitys, että se on se yhdysside opiskelijaan, mutta myös opiskelijan yhdysside opiskelijakollegoihin, että he voivat tehdä yhdessä oppimisen edesauttamiseksi yhteistyötä ja sitä tehtävää voi tehdä parina tai pienryhmissä. Sieltä tulee tämä vuorovaikutuksen kieli, tehdään hommia yhdessä. Sitten tietenkin oppimiseen aina liittyy tunnetiloja. Silloin kun onnistun, on iloinen ja silloin kun joku tehtävä tuntuu vaikealta, niin silloinkin on se tunne, että nyt en tänään onnistu. Ja se on hyvin tärkeää, että me kannustetaan myös ilmaisemaan ja kannustetaan vuorovaikutuksessa tuomaan niitä tunteita esiin. Että voi kertoa sen, että mulla on huono päivä ja tähän mahdollistuu silloin, jos oppimisen ilmapiiri on positiivinen ja turvallinen ja siellä on kaikkien hyvä olla ja hyvä oppia. Sitten motivaatiota monesti tukee myös se, että me mahdollistamme ja annamme tilaa opiskelijan haaveille tai toiveille ja niitäkin unelmia, toiveita, haaveita ollaan valmiita kuuntelemaan, mitä ja millaisia opiskelijoilla me on. Ja onkin tärkeää, että kaikilta näiltä osa-alueilta niin tulisi sellaisia paikkoja ja kohtia, jolloin opiskelija voi myös muille kertoa, että mitä hän osaa, ja myös muille toteuttaa, auttaa heitä oppimisessa, ja siinä mielessä just tämmöinen vertaistuki, ohjaus, ja ihan kädestä pitäen näyttäminenkin voi olla hyvin merkittävä osa sitä oppimispolkua. Et myös opiskelija voi opettaa, ohjata opiskelutovereitaan ja toimia vaikka joskus tällaisena apuopettajana ryhmässä. Ylipäätään keksiminen ja oivaltaminen, keksimisen ja oivaltamisen kieli, että opitaan uusia asioita ja välitetään tietoa, jaetaan tietoa yhdessä,
on tärkeää. Ja tässä nyt vaikka esimerkkinä, kun testataan jotakin uutta laitetta tai konetta tai työvälinettä, niin vaikkapa niiden työvälineiden käyttöön liittyen, niin voi hyvin harjoitella kieltä, voi tulla hyvin oivallisia niin kuin tilanteita, jolloin sitä kieltä pääsee käyttämään, pääsee oivaltamaan, pääsee keksimään, pääsee tukemaan ja vertaisauttamaan muita ryhmässä, jos ajatellaan opiskelijaa, miten hän toimii. Oppimisen ilo ja innostus on ihan keskeinen asia silloin, kun opitaan uutta kieltä ja se, että me saisimme opiskelijat innostumaan ja kiinnostumaan suomen kielestä. On tosi tärkeää, että me käytetään monipuolisesti erilaisia opetusmenetelmiä, ohjausmenetelmiä ja että me huomioidaan siellä jollakin tavalla opiskelijoiden yksilölliset kiinnostuksen kohteet ja niin erilaiset tarpeet. Eli on tosi tärkeää, että me edetään aina riittävällä hitaudella, huomioidaan se tempo, mikä ryhmällä on tai mikä yksittäisellä opiskelijalla on. Ja edetään mahdollisimman selkeästi, loogisesti, askel askeleelta. Siten, että aina niihin tuttuihin asioihin, mitä on jo opittu, sitten liitetään vähin erin uusia asioita. Ja kuten tuossa aiemmin totesin, niin havainnollistaminen monasti auttaa ja helpottaa myös kielen oppimista. Ja ne oikeat käytännön tilanteet, joita sitten oppimisessa meille mahdollistuu, on myös tärkeitä ja ammatillisen koulutuksen kenttä kaikki ne mahdollisuuksiin. Ne onkin ihan upea tavallaan tila tällaisille oikeille oppimistilanteille. Eli työssä oppimistilanteet, jolloin harjoitellaan jotain taitoa, on ihan hienoja oppimistilanteita, kun ajatellaan, että ne on useasti aivan oikeita. Ja sitten vielä tuosta, miten sitten tätä suomen kielen oppimista tämmöisenä tavoitteellisena toimintana voidaan tukea, niin kyllä on hyvin tärkeää, että me huomioidaan opiskelijan omaa aloitekykyä ja myös hänen ideoita, hänen ajatuksiaan, hänen ilmaisutapaa siitä, miten hän parhaiten oppii. Että on kyllä hyödyllistä ottaa huomioon oman opetuksen suunnittelussa sen oman ryhmän tai oman opiskelijan tarpeet ja hänenkin tuomiaan aloitteita. Ja kielihän on usein sidoksissa myös sillä tavoin, että kun uutta kieltä opitaan, niin sitä usein opitaan siten, mihin sitä juuri sillä hetkellä tarvitaan. Ja jos ajatellaan nuoren tai aikuisen ammatillisia opintoja maahanmuuttajataustaisen näkökulmasta, niin kyllähän se kieli on hyvin tiiviisti läsnä siinä käytännössä, siinä kontekstissa, mitä siinä kyseisessä ammatissa ja taidoissa tarvitaan. Kieli ja uusi kieli, sen opetteleminen usein liittyy näihin konteksteihin ja näihin ympäristöihin. Eli muistathan huomioida opiskelijan kielenkäyttötilanteet ja tarpeet. Niistä voi myös löytyä ihan mukavalla tavalla motivaatioa, innostavia motivaatiota, ylläpitäviä tekijöitä. Pohditaan myös hieman tätä kielen oppimista arvioinnin näkökulmasta ja se on myös hyvin tärkeä elementti, kun mietitään oppimista ja opetusta. Eli muistetaan, että arviointi ei ole vain objektiivista osaamisen kartoittamista, vaan se on osa vuorovaikutusta ja sitä inhimillistä kanssakäymistä toimintaa, jota meillä on opiskelijoiden ja opettajan välillä. Ja tällöinhän meidän persoonat, opettajan ja opiskelijan persoonat kohtaavat ja siitä syntyy se ainutkertainen kohtaaminen ja vuorovaikutus. Eli kyllähän arviointikin on hyvin monitahoinen prosessi ja oikeastaan ilmiö.
jossa sitten niin opiskelijan kuin opettajankin käsitykset tilanteesta, käsitykset toisistamme sitten syntyy. Eli opettaja luo käsitystä opiskelijasta, hänen persoonallisuudestaan, hänen tavasta oppia, hänen temperamentistaan, käyttäytymisestään. Kaikki nämä vaikuttavat itse taitojen ja sisältöjen osaamiseen ja sisältöjen ja taitojen arviointiin. Eli on hyvä miettiä sitä, että miten näen tämän temperamenttikysymyksen ja onko juuri minun oppilaitoksessa, minun koulussa yhdenlaista näkökulmaa temperamentin suhteeseen. Suositaanko sitä temperamenttia, kuinka paljon ja tietynlaista temperamenttia. Nämäkin on hyvin, hyvin tärkeitä elementtejä, kun mietitään sitä oppimisprosessia. Ja mitä me ymmärrämme taidolla, mitä me ymmärrämme osaamisella. Minkälaisia käsityksiä meillä on opettajayhteisöissä juuri näistä näkökulmista. Ja perustuuko osaamisen tulkinta mahdollisimman monipuoliseen näyttöön, mahdollisimman monipuoliseen tekemiseen ja tältä pohjalta sitten arviointiin, jolloin sitten se zoomi on siellä osaamisessa. Ovatko meidän arviointitavat monipuolisia ja jatkuvia ja ovatko oppimaan oppimisen taitojen itsearviointi, onko se meidän opettajayhteisössä, kouluyhteisössä arvossaan, arvostetaanko me sitä, että me opetetaan ja ohjataan myös itsearviointitaitoja. Miten tärkeä taito se sinusta on? Ja sitten vielä viimeisenä tuo, että millä tavalla me voidaan mahdollistaa ja aktivoida, että opiskelija on itse mukana alusta lähtien tavoitteiden asettamisessa. Ja tämä on usein kyllä merkittävä ihan motivaation syttymiseen ja motivaation ylläpitämisenkin näkökulmasta, että me otamme mukaan opiskelijan silloin, kun laaditaan ja mietitään tavoitteita. No sitten muutama sana vielä muistitekniikoista, millä tavalla ne voi tukea ja millä tavalla ne ikään kuin tukee merkitysten analysoimista ja tämmöistä muistivihjeiden huomioimista, luomista. Eli autetaan opiskelijaa luomaan muistisääntöjä ja ne voi olla monta kertaa hyvin, hyvin yksinkertaisiakin. Ne voi olla sen tyyppisiä, että autat opiskelijaa luomaan erilaisia mielikuvia tiettyihin oppimistilanteisiin tai kannustat opiskelijaa keksimään avainsanoja, sellaisia sanoja, jotka liittyy siihen tilanteeseen tai kontekstiin, asiaan, jota pitää oppia. Avainsanojen ympärille voi myös rakentaa mindmappeja, mielekarttoja ja myöskin piirtäminen voi joskus olla tai kuvittaminen niin hyvinkin semmoista oppimista innostavaa toimintaa. Mutta tässäkin tietysti pitää huomioida se, mikä opiskelijasta tuntuu omimmalta, mikä on hänen oppimistyylinsä. Sitten opiskelijaa on hyvä auttaa sijoittamaan asioita tietyille reiteille ja tiettyihin paikkoihin. Ja tämän tyyppisen tekniikan opiskelu vaatii sitä harjoittelua ennen kuin se automatisoituu. Paikan ja ajan hahmottaminen voi joskus tuntua opiskelijasta hankalalle. Ja tällaisenkin tilanteeseen nähden niin voi olla ihan hyvä joskus tehdä harjoituksia, jossa on tätä paikannusta ja tietyn reitin ja prosessin miettimistä. Ja lähdetään taas tutuista reiteistä, tutuista konteksteista niin, että se on opiskelijalle tuttua ja turvallista ja pikkuhiljaa sitten voidaan tätäkin laajentaa ja voidaan ottaakin uusia ajattelumalleja, uusia reittimalleja, paikkoja. Mutta on tärkeää, että tätäkin toimintaa ajan ja paikan hallintaa voidaan vaikka harjoitella turvallisesti ja yksinkertaisilla tavoilla. Sitten on hyvä, että kannustat opiskelijaa keksimään asioille erilaisia yhteyksiä
ja liittämään niitä johonkin jo opiskelijan tuntemaan asiaan. Eli kognitiiviset taidot kehittyy uuden kielen oppimisen kautta vahvemmin kuin ne asiat, mihin opiskelija liittää. Kenties uutta on jo jollain tavalla tuttuja ja on jo joku perusta, mihin hän kokemuksensa ja uuden opitun asian liittää. Sitten aika hyvä keino on myös, jos mietitään suomen kielen oppimista ja sitä, miten suomen kieltä sitten opiskelijasi oppii lukemaan, niin on aika kiva ja toimiva niksi käyttää tällaisia pienimuotoisia tiivistelmiä siitä, mitä teksteissä esimerkiksi tai opitussa asiassa on, ja siitä sitten lähteä hahmottamaan sitä asiakokonaisuutta, mitä opiskellaan, ja samalla myös sitten muistamaan siihen sisältöön liittyviä yksittäisiä asioita. Eli tämmöisiä tiivistelmien tekeminen lukemisen jälkeen voi olla iso apu muistamiseen monellakin opiskelijalla. Ei ole lohdullisimpia sanoja kuin hiljaisuus, eikä kauniimpaa kieltä kuin toisen kuunteleminen. Ja oikeastaan näihin tähän hyvään lausahdukseen onkin hyvä lopettaa. Ja toivon sinulle multisensorisia, monipuolisia ja innostavia kokemuksia. Ja toivon mukaan voit soveltaa ja ottaa käyttöösi jonkun näistä ideoista, jonkun näistä ajatuksista, joita tässä oppimisen ilo ja oppimisen välineet -osiossa sinulle toin.